käy vaan hakkaa toi usko tuolla. Joo. Lähen. Molo mitä nössö. Nössö. Nössöt kattoo taivasta ja kovat kattoo luusereita. Nyt lätty lätis. Lätty. Potkuja tulee. Mitä ne pojat täällä hommaa oikein? Oi Pep. Nyt. No niin, pojat, hupus pois ensinnäkin. Siitä aloitetaan. Nössö. Nössö. Seis, mikä juttu tämä on? Miksi te haukutte? Koska se on Uskoa. nössö. Niin. Nössöjä saa haukkua. Nössö. Pojat, nyt usko. Mitä itse olet nyt ajatellut tästä asiasta? No mä kattelin taivasta ja nuo tulee hakkaamaan. Hakkasivat sinua. Joo. Pojat, 2 tuntia jälki-istuntoa heti tänne. Pyllyt ylös ja menossa. No niin pojat, mennäänpä luokkaan. No niin. Matti istuu siihen, Teppo siihen. Pojat, teillä on 2 tuntia aikaa kirjoittaa tuo taululla oleva virke siistillä käsialalla ja kaunolla. No niin, istukaapa selkä suorassa, kynät valmiiksi ja alatte kirjoittamaan. No niin pojat, kääntäkää konseptit toisinpäin. 2 tuntia on nyt kulunut ja teillä on ne tuotokset valmiina. Mitäs te tästä opitte? Ei enää hakata ketään ja luvataan olla kiittää poikia loppuelämän ajamme. Kyllä. Hyvä. Te voitte nyt lähteä sitten. Eiköhän me tosta otettu opiksi. Joo. Ote. Moi. Moi. Saadaanko me anteeksi, kun me hakattiin sut? En tiedä. Lähetäänkö elokuun? Mä ajattelin, että pizza. No käydään ensin elokuussa ja käydään sitten pizzalle. Assua. Joo. No niin, eiköhän. Näin. Paitsi tähän ei meni 103. Näinhän